Se on morjesta. Nyt olisi tämmönen peli kuin Alaskan Truck Simulator ja siitä demo. Ja tää on kyllä siis peli, mitä mä oon nyt pari vuotta odottanut. Periaatteessa vähän niinku kauhulla, koska verrokkina näissä on aina Euro Truck Simulator 2, joka on aivan loistava. Joten mä en niinku jaksa uskoa, että mikään tulisi pääsemään lähellekään. Mutta tässä on myös se mahdollisuus, että mennään ulos ja tässä on kaikkea niin kuin ilmeisesti tämmöistä vähän niin kuin selviytymispelimäistä systeemiä sun muuta. Mä en nyt alkanut kauheasti mitään näppäimiä tossa säätelee enkä mitään ja mä en tiedä yhtään miten tää tulee edes pyörimään, mutta katsotaan. Okei. Okay. Ruudun päivitys ainakin heittelee aika rajusti tuolla. Okei, nyt se tasaantui. Ilmassa ainakin leijailee, jos jonkin näköistä. Poronlihaa jääkaapista, selvää. Mitä kun toi driftaa toi mun ohjaaja? Hei, nyt me kokataan poronlihaa. Miksi pitää tuommoista ääntä? Eiku jaa, se on liesituuletin. Mitä? Se nyt laita mikroääntä tohon. Okei. Okei, mä sanon nyt jo, että voi ollakin aivan pirun siisti. Tarvitaan ketjut siellä, työkalut, naulat ja vasara. Siis tää näyttää graafisesti ihan älyttömästi paremmalta kuin mä odotin. Siis ihan törkeästi paremmalta. Tää pyörii mulla nyt tällä hetkellä 9, tai tuolla sisällä se meni semmoinen 120-140 fps, ja täällä ulkona nyt noin 90-120, riippuen mihin mä vähän niinku kattelen. Ja se yllättävän paljon heittelee, mutta siis tää on niinku oikeesti graafisesti nämä kaikki valot ja kaikki. Mä en osannut odottaa tätä. Mä odotin tästä niinku oikeesti todella kämästä peliä. Tää on ihan siisti systeemi. Mitäs radiosta? Okei, sieltä saa ihan oikeesti jotain. Sauspörstä, sieltä päästään. Mennään katsoa sinne. Oi vitsit, hei oikeesti niinku nyt. Täytyy sanoa, että tää onkin. Täällä on jääkaapit ja kaikki. Pitäis joku lämppäri pistää päälle. Heater. Hmm.
Mistäs tässä meni vaihde? Aa, tässä on pakko käyttää kytkintä myöskin. Tuolta saadaan toi. Tuolta saadaan tää valoja. No silti kylmä vaikka. Okei, ja siis tää ajotuntuma oikeesti. Tää tuntuu hyvältä. Siis tää tuntuu niinku mä ajaisin Eurotrack-simulaattori. Oikein en oo paljon ajanut vielä, mutta... Mistä mä tiedän? Marker. Okei, nyt se tuli se. Tuolta toi. Vilkkuja mulla ei oo nytte tota tässä. Mä en jaksanut alkaa niitä näppäimiä tosissaan tässä mun mielestä vähän. Mä en tykkää näistä näppäimistä oikein mitkä tässä nyt on vakiona. Mut mä en myöskään ala nyt mihinkään Stream Deckille tän demon takia säätämään, mutta siis voin sanoa nyt jo, että täällä on sata varma peli, mikä meikäläinen tulee ostamaan. Aivan törkeen siisti jo nyt. Okei, 8 vaihteinen. Se oikeesti niinku ajomalli on hyvä. Toki mä pelaan padillä. Toi on ihan siistiä, että joutuu kytkintä käyttämään, mutta... mut se ei nyt ehkä padillä oo ihan se. Miksi tässä kuuluu koko ajan musiikki? Tuon radion ollakin tuolla. Joo, eli se on toi. Toi asetus. Otetaan se sieltä sitten. Koska en mä tommosta niinku... Noniin. Mä
Mä tykkään tuommoista jatkuvasta taustamusiikista. Mä en ymmärrä, miksi peleissä on semmonen... Sitä vähän pienempää vaihdetta. Wow. Yllättävän epätarkka toi mittaristo, vaikka on 4K-resoluutio. Oliko mulla jotkut tota... Ei, täällä ei oo mitään... Mitään blurria tai mitään päällä. Mennään tästä näköjään ton perään tänne. Tää on ihan tota... Jäässä tää mun rekka, vaan mulla on lämpäri päällä. Eikä noi lämmät näytä niinku nousevan ollenkaan. Toivottavasti tässä mennään ite niinku ulos autosta ja... Voiko tänne jättää käymään? Kymmenen gallonaa. Closer. Saankohan mä valittua tästä? Täytyyks mun olla niinku... Näin. Eli se on niinku tossa on toi väli ja tässä on tää väli. Okei. Okay. Hetkonen, missäs tommonen store olis ollut? Aa, nyt sinne meneekin automatic. Ohjaus ehkä voisi olla aavistuksen, ei ohjaus, vaan tää kameran säätö voisi olla ihan aavistuksen herkempi. Mutta ohjaus on tosi hyvä. Grafiikat on moninkertaisesti paremmat kuin mä odotin. Tää on niinku, oikeesti tuntuu, että nyt on tehty niinku, vähän niinku ison luokan pelinä tätä. Nyt mä niinku ihan oikeesti alan ihan todella odottamaan tätä. Hetkinen, miksi tää käskee tosta vetämään? Miksi mä menis täältä iso tietä pitkin ihan...
saadaankohan me täältä keikkaa. Mut se on jännä, että toi ei nyt niinku edelleenkään tavallaan. Toi tota, toi ei niinku sulaa ollenkaan. Motor oilia pari pönikkää. Mennään sitten. Luultavamminkin takaisin. Tässä pitäisikö koittaa noit pyyhkiiks nää mitään? Ei. Hetkona, missä se tie menee mukaan? Miks tän parkkipaikan niinku läpi? Ilmeisesti. Sen mä muistan, että tää demo on noin 10% siitä kartan koosta, mitä tää tulee olemaan itse niinku koko peli. Joo, kyllä tämä nyt aika iso näyttää olevan. Täällä joudutaan vähän nyt kiertämään jo näköjään. Tavallaan mä kyllä tykkään tästä kytkin hommasta, täytyy kyllä myöntää. Kyllä mua vähän häiritsee toi vilkkujen puute. Katsotaan, jos me saatais ne controls. Tän voisi ottaa pois. Ei, millä mä saan tän niinku pois? Aa, eli menisiköhän se sitten niin, että mä menen... Missä on blinkkeri tossa? Ai nyt se toimii tälleen, kun se ei toiminut. Noin. Saisinko me sitten niin, että
Nytkin menis tonne. Tuo menis tonne. Ei. Tää muuten itseasiassa, kun nyt siinä oli se ajoneuvon käynnistäminen vielä, laitetaan se nyt. Että... laitetaan se tonne vielä. Uskaltaakohan tota lähteä ohittamaan? Oil level is low. Ei itse asiassa muuta nyt. Tuolla moottori käynnistämisellä ei ole niin isoa merkitystä, kun sitä on pakko pitää täällä käynnissä kuitenkin. Joten, eikö handbrake Y, okei. Okay. B:stä mä pääsen suoraan ulos, okei. Okay. Laitetaan sitä nyt tonne. Mikä näistä nyt on se öljymittari sitten, kun tuolla on voltit. Se mun jäi vähän epäselväksi vielä. Automaattista mitään vilkun palautusta ei taida olla. Mut tää mua nyt tosissaan ihmetyttää tää... Miten noi mittaristot on noin sumeita tähän resoluutioon nähden, mutta... Demo nyt on demo, täytyy se nyt muistaa. Tänne. Halusin kyllä ton tuulilasin päästä putsaamaan, koska eihän tässä nyt tällä hetkellä niin ei oikein näe kunnolla. Nyt olisi siisti saada kyllä jo kärryä kohta kyytiin, ja varmaan tältä nyt saadaankin. Eikö tää joku louhos tai joku oo? Mut siis nyt siihen nähden, että miten kauan mä oon tätä odottanut ja millaiseksi mä oon oottanut, että tää niinku parhaimmillaankin tulis. Niin tää on nyt niinku ylittänyt mun... Kaikki odotukset, siis aivan kaikki odotukset.
Niitä syötiin vähän nyt ennen kuin... lähtee henki. Mistä mä näen? Niin tuolla ylhäällä. Toi on väsymys varmaan, toi salaman kuva. Olikos täällä muuten joku tommonen... gameplay? Okei, eli täällä ei oo mitään. Ei saa vaihdettu celsiusasteeksi, mutta... ei se nyt haittaa. Tää voi mennä olla aika siisti toi... tää. Vaihdelaatikkomeininki sitten, kun on painava kärry perässä ja... tuntuu, että täällä voi olla, että täällä on jopa tämmöstä vähän kapeampaa tietä tarjolla muutakin. Vaikka kohta mennään tämmöstä satasta täällä, ei nyt ihan sentään, mutta... 890, niin tämä ajomalli tuntuu edelleen yllättävän hyvältä. Mennään muuten oikeesti aika paljon kapeampaan tiehen vielä, ja täältä pitäisi saada kärryä sit perään, niin voi vitsi, tää niinku tuntuu siistiltä tällä hetkellä tää peli. Tän takia on siistii tehdä tällaisia videoita niinku siitä täysin ensimmäisestä pelikerrasta, että mä en käy edes grafiikoita säätämässä silleen, että peli pyörii jotenkin tietyllä tavalla hyvin, vaan mä heitin nyt ne asetuksista sinne Epicille ja te saatte niinku täysin ensimmäiset fiilikset, koska tää niinku... mä en voi muuta sanoa, mutta mä odotan ihan hulluna tätä peliä. Aivan hulluna. Mä ilmeisesti tonne. Sit kun tähän säätää tohon... säätää vielä tohon Stream Deckiin on kaikki muut näppäimet, niin... ei vitsi, että todennäköisesti tässä tulee eri kaikki rekkoja sun muita, niin... tuolta tommonen traileri, okei. Katsotaas mitä tästä tulee, täytyykö mun... ei, mun on pakko mennä, mä en kyllä nyt näe.
te täs toimi? Älä nyt ala nukkumaan, kun... Tässä nyt alusta laita käsijarru päälle. Sammutetaan moottori. Hypätään ulos. Miksi ei se äsken sit päästä? Ei vitsi, tää on siisti. Mihin nää tulee? Mihin nää tulee? Tonne. Tosissaan vähän on kamera hidas, mutta... Siis... Niinku nyt on siisti. Niinku mitä? Ei tätä tarvikaan itse pyörittää, pidetään vaan toiseen suuntaan. Tää äijä nukahtaa ihan just se mua tässä nyt niinku... Taas pitkät valot jo päälle. Pitäis tonne päin taittaa. Nyt meillä on sit kärry perässä. Tää on niin siisti peli, ei vitsi. Siis niinku tää on se mitä Euro Truck Simulatorin pitäis olla. Niinku mulle. Mä haluisin Euro Truck Simulatorin nimenomaan nää samat elementit pois autosta. Tehdään kaikki tommoset johtojen kiinnitykset itse. Hoidetaan ruokapuoli, niinku kaikki tämmönen siis. Toki tässä nyt on semmoista pientä selviytymiselementtiä tarkoituksella, kun tää on Alaskassa, mut siitä huolimatta niinku tää on se mitä Euro Truck Simulatorin pitäisi lisätä. Ne vähän parantelee jotain grafiikoita ja ääniä, mutta tää on niinku se suunta. Puoli tuntia meni, että saatiin edes kärry perään, mutta ei haittaa. Mä uskoisin, että tähän demoon kuuluu se, että tää tosta nukahtamisesta kyllä sitten sanoo erikseen. Eli nyt me mennään niinku tän läpi tonne. Yllättävän vähän täytyy sanoa, että tuntuu tää kärry tällä hetkellä niinku yhtään missään. Tää tulee tuolla mun mielestä aika lailla samalla tavalla perässä. Itse asiassa vakionopeuden säädintä tässä ei taida olla. Nälkä tällä äijällä taas alkaa olemaan. Jarru, jumalauta.
Eikö esimerkiksi nyt edelleen tällä kolmosvaihteella lähtee mun mielestä ihan samalla tavalla liikenteeseen? No joo, on se nyt ehkä vähän hitaampi, mutta... Valot ei ehkä ihan maailman parhaat tässä oo, mutta vitsi, tässä on siistejä just tämmösiä juttuja, että... Just tolleen niinku korjaillaan jotain siltoja. Sen mä tiedän jostain niistä ennakkoesittelyistä, että tässä tota... Oho, nyt joutuu vaihtaa pienempää. Ennakkoesittelyistä, että... Että tota, noin jotain karhuja tässä on ja... Tekis mieli mennä tonne nukkumaan, ettei tän nyt sammahda tää äijä, mutta kun... Mä oon ihan varma, että toi... Herjaa kyllä siitä sitten. Ja sit se kertoo, että jätetäänkö toi lämpäri esimerkiksi päälle, koska mä luulen, että tässä kyllä loppuu akku. Sieltä tuli muuten auto. En tiedä osuuttiinko. Tees nyt tilaa sieltä, kun... No meneekö se sit kokonaan ohi? Sitten et jää junnaamaan muuten siihen. Elikkä muuten sen valokytkiä vaihtais tonne, missä on toi moottorin käynnistys nytte. Ei nyt täällä voi peuroi pomppii. Toivottavasti tässä oikeesti voi tulla jotain peurakolari juttuja. Vähän pahoin pelkään, että tää ei kuitenkaan herjaa siitä nukahtamisesta ja me vedetään kolari täällä sen takia. Täällä tää vähän liikenteen määrä ei haittaa niinku jos ei joudu traksimulaattorissa, koska täällä tuntuu, ettei täällä voi paljon niitä ollakaan. Ja oli se 10%, tai että se menee 9%, eikä se ole herjannut tosta nukkumisesta vielä, niin sitten mä kyllä käyn tota nukkumaan. Tässä toi kartta tonne. Nyt se on siinä 10% ja se ei herjaa. Katsotaas täältä. Saanko mä tätä zoomata? Tuo, täältä, missä me ollaan? Me ollaan täällä. Olisiko toi levähdysalue? Joo. Mä meinasin, että kyllä se ihan varmasti... Mä jätän ton lämpärin päälle.
Anteeksi, nyt tulee aivastuskin jo. Mä syön ensin tässä kyllä purkkiruokaa. Näin ja... Mites kauan tää tota... Kai me nukutaan maksimi 8 tuntia. Tää on niin siisti. Kato, se lähti käyntiin. Lunta sattaa, laitetaan wiperit päälle. Käsijarru pois. Sieltä ei näyttäisi tulevan ketään. Sieltä tulee. Sille ei edes muuten valoja päällä. Yllättävän kapea silta nyt kyllä. Ja niin siisti. Lähdekö nyt väärään suuntaan? En. Mut onko siellä se... Mistä nyt näyttää tälleen? Jotain se nyt selittiin, että alkaa tulee vaarallisemmaksi. Oliko tää liukkaammaksi nyt tää tie vai... Vai mitä tässä nyt tapahtuu? Vähän niinku sumu ainakin iskemään. Wow, täällä ei muuten näe mitään enää. Okei, se oli tämmönen niinku big time event minipeli. Mä en ehkä ihan niitten fani oo. Mun mielestä on olisi voinut jotenkin toisenkin hoitaa, mutta ei se nyt tätä kokonaisuutta kyllä hetkauta. Toi GPS mua nyt ihmetyttää, että johtuuko se siitä, kun mä pistin sen välipysäkin sinne. Katsotaas, jos me lisätään itse tänne nyt. Oho, millä mä saan ne pois? Mä saan lisättyä sinne kaikki maailman pysäkkeiltä, mä saan pois niitä. Vakionopeuden säädin olisi kyllä kiva.
täytyy sanoa, että tää on demoks todella pitkä. Vaikka se todennäköisesti loppuukin tohon, kun me tää tavaraa on viety, mutta siitä huolimatta. Niin mä uskoisin, että täällä pystyis kyllä kiertelemään noi muutkin avoimet paikat, mitä tossa on. Niin. Nyt niinku huomaa, että tekijöillä on ollut oikeesti luottoa tän demon suhteen. Ja mä en yhtään ihmettele, mä en niinku... Mä alan niinku oikeesti olla niinku sanaton tän kanssa, koska mä oon niin innoissani tästä. Tää on niinku ylittänyt aivan kaikki odotukset. Niin grafiikan, suorituskyvyn, ohjattavuuden, sisällön, mekaniikkojen, niinku kaiken osalta tää on siistimpi kuin mä odotin. Ja tää tulee olemaan niinku ehkä... Tai ei mitään ehkä. Tää on tällä hetkellä mun odotetuin peli nyt tän demon jälkeen. Mä en tiedä mitään muuta peliä tällä hetkellä. Mulla ei ihan kauheasti oikeastaan oo mitään pelejä, mitä mä nyt silleen odottaisin, mutta tää on yksi niistä. Ja siis tää olisi semmonen, mistä mä voisin ihan kevyesti maksaa niin kun täyden AAA-pelin hinnan. Ja mä en usko, että tää tulee edes maksamaan niin paljon. Aivan mielettömän siistiltä vaikuttaa. Tässä on niinku tälleen esimerkki, miten tämmönen niinku niin sanottu työsimulaattori pitäisi tehdä. Okei, kyllä tää aika kauan kestää jarrutella. Että me mennään täältä sitten. Niihin risteyksiin täytyy tulla kyllä. Aikaa paljon hitaammin. Niin, sit katsotaan mitä täällä. Näkymme nyt. Tunnemme pakitetaan se. Sit tää on kankee. Tää ei muuten onnistukaan ihan silleen. Liian hidas tää ohjaus tässä niinku. Sen pitäis vähän niinku mukautua sen. Sen tota noin niinku nopeuden mukaan, että tässä paikallaan se olisi nopeempi. Tää on ihan siisti, että tässä on niinku tähän tyyppisesti, että sun ei tarvitse sitä mitenkään erikseen valita niinku Euro Truck Simulatorissa, vaan nyt sä voit niinku tehdä tän just näin, kun sä itse haluut milläkin kerralla. Onks se niinku siinä?
Kuuntelu taas voi olla nälkä. Just söin purkkisapuskat. No mitä, mihin tää nyt tulee? Eikö tää kelvannu vielä sitten vai? Pitikö mun mennä tänne ilmoittautumaan? No on se nyt kumma, miten nopeasti sillä sitä nälkää nyt iskee. Tämä on nyt jännä, kun se ilmoittaa, että tuo tarkkuus on kuitenkin hyvä ja se ei silti kelpaa. Jenkkivehkeet on kyllä niin pirun kankeita, että kelpaako se nyt tässä sitten? Ei. Makseeks tää jostain? Ei. Miksi se kelpaa nyt tohon sitten? Kaksi, kolme, neljä ja viisi. Taas on nälkä. Ai, tuli tonne. No niin. Mä mokasin tai sähläsin itse sen vaan siinä. Ei tullut penaltiika yhtään. Siis ei niinku ihan mieletön. Ihan mieletön. Mä rakastuin tähän peliin. Tähän on niinku nyt on niin hyvä fiilis lopettaa, että ei voi sanoa muuta kuin että se on morjestaan.